18-vuotias nuori mies Pohjois-Suomesta. Tervetuloa, B.B. Aslak! Moikka, bits! Tervetuloa. Pakko kysyä heti nimi, B.B. Aslak. Mistä se tulee? Mä oon menossa BBC. Ja sä oot menossa minä vuonna? Mä oon jonain vuonna menossa BBC, ja nyt kun mä oon täällä, mä menen suoraan julkis BBC. Mutta sä tulet siis mistä? Mä tuon Näkkälänjärveltä. Eli sä olet saamelainen? Mä oon ihan umpisaamelainen. Okei. Hienoa. Nyt sä pyrit jonkun tähtihahmon tiimiin. Niin, olisiko sulla joku hokema? Se on törkeä. Sä voit kyllä sanoa sen. Se on törkeä. No, Riku Nieminen on ollut täällä alasti, että sä voit ihan huoletta sanoa sen. Se oli törkeä, mutta mun hokemakin on törkeä. Aha, katsoa. Vain hokema ratkaisee. Kaikki 4 tuolia kääntyivät. Just nää kaikki bitsit kääntyy. Luuletteko te, että mä en oo nähnyt teitä telkkarista? Eikä te aika hokemat niin kummosia on, niin kuin sullakin ketä jäbä duunaa. Tai tule vaan. Sitä on bits. Bits. Haluaako joku jäbä? Meitsi kyllä komppaa jäbää. Meitsi on ollut ihan saamelaispraidissakin. Okei, mitä sä tiedät meistä saamelaisista muka? Jäbät vetää tosi mystistä settiä ihan omissa porukoissa. Tosi uugeet kamaa. Mut jäbä puhuu yllättävän hyvää suomea. Joo. Sulla on tosi hyvä analyysi. Mut en mä voi tulla sun tiimiin, kun sä kiusaat meitä saamelaisia, kun sä vilauttelet tota sun BB:tä. Joo, sit ihan bits. Sä oot kyllä hauska, mut saaks me kysyä, kun meillä ei Imatralla ole tommosia, kun sie oot. Tommosia saamelaisia. Vai poroerottelijoita. Niin osaat sie, oot sie hyvä kuuntelija, osaat sie sisusta. Hei, tiedätkö bits, että mä oon nähnyt sut tässä ohjelmassa ja me tiedän kaiken susta. Sä yrität savustaa jengi ulos täältä. Sä oot ihan hirveä selkäänpuukottaja, bits. Tää vasta bitsien bitsonki. Sulla on jotain meitä vähemmistöjä vastaan. Anteeksi, mitä vähemmistöjä? Meitä saamelaisia. Sun mielestä me saamelaiset ollaan jotenkin niinku sairaita, rikollisia, että me ei saatais mennä kimppaa yhdessä. Vaikka nytkin just se urheilija, tää uimari, niin se paljasti, että se on saamelainen. Aivan. Ei se yhteiskunta pyöri sillä tavalla, että meillä kaikilla olisi samat ihmisoikeudet. Bits. Bits. Ja sulle mä haluan vaan sanoa, Antsku, mä tiedän parikin asiaa sun ukosta ja sit japista. Ne on molemmat saamelaisia. Otetaan rauhassa. Anna tulla vaan. Nyt miero maahan. Kuulehan siihen saamelainen, siihen käyttäävät nyt tosi huonosti. Nyt hävettää Siu ja kaikki muittenkin saamelaisten kanssa. Tiedätkö, että tuommoisia räkänokkiä mie laitan Rosson naisten vessassa nippuun milloin tahansa? Haluatko siellä nähdä, miten se tapahtuu? Anna tulla vaan. Mie tuu ihan just päälle. Anna tulla vaan. Mie tuu ihan just päälle. Mie homahan. No niin, pysy siellä. Tää oli mun hetki. Mulla piti olla synttäri. Tää oli mun hetki TV:ssä. Mä sanon nyt ihan suoraan, että tää oli virhe tikki kääntää tää tuoli, mut mä toivon, että mä näen sut mahdollisimman pian mun työpöydällä. Aha, just. Mikä bitch säkin luulet olevas? Sulla on toi pilulilulli, nyt se on auki eikä mene kiinni. Tätä ihan kaikki bitsejä, sä oot oikein pää bitsiinä. Kyllä varmaan, mutta nyt pitäis päättää kuitenkin, kenen tiimiin sä lähdet. Mä en mene mikään näistä tiimeistä, mä perustan oman BB Aslak-tiimin. Hashtag BB Aslak, jos tulee 100 000 tykkäystä tai kävijää, niin mä otan nää pöksyt pois. Haistakaa kaikki bits. Tää on niin dokattu mesta. Bitsi, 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 bitsi ja bitsi. Lähe joo.